Tervetuloa Juuso Sports-kanavalle. Eli tää on tällainen jalkapallokisa. Mä teen tän Annan kanssa, joka on kameran takana tällä hetkellä. Eli tässä on niinku 2 kisaa. Ja molemmista saa 1 pisteen. Ja jos molemmat saa jos peli loppuu 1-1, niin sitten tehdään 3. kilttu. Mutta eka kisa on sellainen, että Mamma sieltä täältä huulustuu, sit mennään tänne ja vedetään suoraan. Sitten joka saa ekana 3 maalia, niin se voittaa. Joo, ja sitten toinen kisa on sellainen, että pitää saada ylärimaa ja molempiin tolppiin niin 1 kerran. Ja sitten kumpi saa sen ekana, niin sitten se voittaa. Ja jos tilanne päättyy 1-1, niin sitten me otetaan siis pilkut. Sankkuskamat. Niin, sankkuskamat. Eli kumpi vetää ekana, niin me ratkaistaan se silleen, että me tehdään kivi, sakset, paperi ja kumpi voittaa eka kolme. Eli kivi, sakset, paperi. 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 Okei, eli mä haluan veska. Vai haluatko sä, että sä oot veska? Mä haluan. Okei, eli Kovaa. Maali! Hep kovaa! Hep kovaa! Jatkaa, noin hep! Joo. Ja nyt lopeta. Lettikö Juuso mennä takas siihen niin aloittaa? Tukko Simon autossa. Nyt! Hep. Eli nyt mä vedettiin molemmat kolmivetoa. Se on taukalla. Eikä! Ei olekaan. Eli nyt molemmat on tehnyt siis. Molemmat on vetänyt 3 vetoa. Mä sain 1 maalin ja Anne sen yhtään. Eli mä johdan 1-0 ja nyt on seuraava. Mitä? Kylmä käsistä. Hep. Eli nyt on sellainen tilanne, että nyt me otetaan se, että pitää vetää 1 ylärima ja molempiin tolppiin 1 kerran. Ja me vedetään tosta lakulla. Hep. Eli mä aloitan tän. Hep. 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 Osu. Hep.
Het. Choo-choo, another choo-choo, another choo-choo, another. Hep. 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 Tilanne päättyi silleen, että Anna voitti 2-1. Ja nyt se saa laittaa mun Snapchat My Storyin jonkun jutun. Ja käykää addami, että molemmat Snapchatissa mä laitan ne kanavan nimet tonne descriptioniin. Eli tää video loppuu tähän ja